Siitä, mitä se fyysinen valmennus sitten oikeasti on, eli sehän on osa vaan sitä kokonaissuunnitelmaa, sitä fyysisen harjoittelun suunnitelmaa. Ei voi puhua kahdesta asiasta erikseen, lajivalmennus ja fysiikkavalmennus, koska suorittaako mitä tahansa lajia, on se sitten jääkiekkoa, koripalloa, jalkapalloa, niin sulla täytyy olla lajivalmennon fyysiset ominaisuudet ja niitä täytyy vahvistaa. Vaikka olisi fysiikkaharjoituksia erikseen, niin silti sen lajiharjoituksen sisällä täytyy aina samat teemat toistua. Eli taas se valmentajan ammattitaito nousee mun mielestä tosi iso rooli, että sä osaat tehdä sen kausisuunnitelman, tehdä jaksottaa sen oikein, käytät sitten mitä tahansa harjoittelun, suunnittelun mallia, otatko sen mallin Neuvostoliitosta, jota käytetään edelleenkin suurimmassa osassa junioritoiminnassa, niin tyttöjen poikien valmennuksessa, vai käytätkö soveltavampaa valmennussuunnitelmaa. Mutta silti se fysiikka on sitä vain osa. Ja se, mikä riippumatta siitä, on ne tyttöjä vai poikia, niin on totta kai herkkyys- ja valmiuskausien suunnitelma. Ja mä olen luonut meille sellaisen rakenteen, että meidän nuorimmat joukkueet on 0,8 syntyneitä taitoryhmiä, eli niitä on sekä tytöt että pojat. Ja sitten meillä on miesten ja naisten ennustukset. Naiset nousi liikaa ja miehet pelaa ykköstä. Koko tälle ketjulle on niiden herkkyys- ja valmiuskausien mukainen oheisharjoittelu runko luotu. Ja me käydään täällä Varalassa kerran viikossa joka ikäluokan, niin tytöt kuin pojatkin, ihan samalla sappunnalla. Meillä on yksi ainoa kohta, missä tyttöjen ja poikien fysiikkavalmennuksessa puhutaan eri asiasta. Eli meidän C-ikäluokassa ne on 14-15-vuotiaita, niin meillä on teemana kehonhallinta, keskivartalon voima ja pojilla se tarkoittaa painia ja tytöille se sama asia myyty nimellä permantovoimistelu. Se oli helpompi niellä. Käytännössä harjoitteet on ihan samoja, valmennus on sama, määrät on samoja, vaatimustaso on sama, mutta nimi on eri. Siinä iässä tytöt ei mielestä sitä, että me laitetaan painia, jos ne on haluttunut alafuksissa. Mutta joo, siinä se eroavaisuus ainoastaan. Sitten se, mikä tyttöjen valmennuksessa mun mielestä monesti menee pieleen, on se, että me mennään liian orjallisesti sitä, että me katsotaan, että okei, että nyt se on 15, nyt sen kanssa voi aloittaa voimaharjoittelun. Ja jätetään huomioimatta, että tyttöjen biologinen ikä alkaa se aikaisemmassa vaiheessa se voimaharjoittelu olisi mahdollista. Ja meidän pitäisi päästä kaikissa lajeissa siihen, että 10-12-vuotiaana me harjoitettaisiin nostotekniikat kuntoon niin, että me voitaisiin voimaharjoittelua aloittaa silloin, kun se on biologisen iän huomioiden mahdollista aloittaa. Eikä silloin, kun se täyttää 15. Tytöllä se tarkoittaa käytännössä 13-14 vuoden ikää, jolloin on mahdollista aloittaa voimaharjoittelu. Eikä se tarkoita sitä, että silloin aletaan rautaa tankoon niin paljon kuin sielu sietää, vaan totta kai oikealla tekniikoilla, oikeanlaisilla sarjoilla ja toistoilla. Ja taas se vaatii sitä ammattitaitoa. Mun mielestä sillä on paljon isompi merkitys kuin millään muulla.